sesti tele hollan mesure toleranze ja vastahan meidän piti lähteä sinne. Amatöörejä nyt on nähty tarpeeksi, niin kuin tuo Vincent tuolla. Heillä on professionalismin paikka. Hurra, hurra! No niin, no sieltä tullaan. Rachel ja Magdalena. Missäs Pintugani sitten? Herrasväki, nyt seuraa ohjelmassa luento. Herra professori Honoris Causa luento esillä olevasta aiheesta. Teestä! Herra professori, tässä on teille demonstraatione. No niin, no niin, hyvät naiset ja herrat, katsokaa mikä erinomainen spesies. Ja nyt onkin vuorossa käytännön harjoittelua.